Näin äkkisen analyysin päätteeksi sanoisin, että me ollaan kuseessa. Pitääkö noitin osu... Ui helvi. Toi ei ollut muuten Patcholin kaveri. Mitä jos me ammutaan sitä? No se ei välitä. Oh shit, oh shit, oh shit. Me ollaan kusessa. Juostaan, juostaan, juostaan. Miten? Pitäisikö meidän noita ampua? Joo, ne ei, sitä ei kiinnosta. Mitä me tehdään? Perkele se. Pitäisikö meidän niinku juosta karkuun tolta? Mä en edes tiedä mistä kohtaa toi ottaa damakea, joten sen puolin ei oo mitään. Ai! Hii! Takasin! Takasin! Me selvittiin. Okei. Me tarvitaan järeämpää kalustoa. Paljon järeämpää kalustoa. Okei, uusia vihollisia. Ei mitään muuta kuin... Ai niin, me ei olisi varmaan pitänyt vaihtaa aset siihen. Ja meillä on Remilia tässä kaverina. Misäköhän säkyjä? Ai jahas! Tää sentään kuolee vielä yhdestä. Siitä lähtee. Pip. Yks kerrallaan. Lentele vittuun siitä. Aha, sitten siitäkin loppu. Ja mä veikkaan, että me voidaan ampua myös vahingossa Remilia. Ja sitä mä veikkaan, että ei... No niin, omiahan ei kannata ampua luonnollisesti. Ja sitten sieltä takaa tulee lisää vihollista. Jeps. Pitäisikö meidän niinku painuu vittuun täältä vai? Ilmeisesti. Mennäänpäs takaisin ylös. Tää nyt ei... Ai täällä oli niitä useampi. Noin. Sinä siitä. Onks sä vihollinen? Sehän selittääkin. Vai oliks se vihollinen? Musta vähän tuntuu, että se ei ollut vihollinen. Mä taisin taas ampua taas kaikki oman puolulaiset. Voi perkele. Joo, nyt mä veikkaan, että alaspäin. Joo, tässä taas kestää kauan. Tai sitten... Leap of Faith. Jälleen kerran tankkeja. Otetaan sitten tankit taas ihan ekan. Musta
vähän tuntuu, että nääkin tankit on nyt vähän vaikeampia. Älkääs tulkoks siihen mun luotien, että... En voi hyvin, nyt ei voida hyvin, kyllä ei ollenkaan. Noin, yksi on pois. No hela, tilanne on vielä ihan hyvä. Vaikee keksi mitä. Hyvä kommentaari. Paskaa ruutu täynnä ja kaikki tappaa. Kuole. Noin. Noin. Jepstä. Noin, nyt nää valvomalla alkaa olla viimeiset. Ah, siellä on vielä yksi tankki lisää. Ah, siellä oli vielä siellä on kaksi tankkia. No, nää. Ne on aika lailla erillään toista, joten ne on helppo hoidella. Niistä ei pitäisi olla mitään suurempaa vaivaa. Otetaan sitä helaa. Noin. Noin, siitä. Hitti kerralla, hitti kerralla. Lataa, lataa. Lataa, lataa pikkuhiljaa. Noin. Noin, se tipahti. Sitten sinä sieltä. Hidas sä oot ku perkele, mutta... Mikäs se siellä? Mikäs se siellä? Ei enää mikä. Vähän oudosti nää tekstuurit blurraa pitemmälle, mutta... No joo. No, jos et sä kuvittele, että se voi tapahtua, niin väistä sitten. Noin. Joo, sä oot ihan hengissä. Pitäisikö ampua? Aha. No niin. Vähän lataa. Siit... Joo, se... puskee päälle kuin mitkäkin. Holy shit! Tää lähtee mukaan. Kolmes. Fire rate. Noin lähtee mukaan. Select weapons. Nyt näyttää hyvältä. Nyt kokeillaanpas minkäslaista täältä tulee. Otetaan siitä se. The use of wild luminous mushrooms from the forest of magic as an ingredient turned out to be a success, producing an entirely different type of liquid, throwing it... Ah, tää on joku heittoase. En mä sitten sitä halua. Is my magic now that the library is in that state, I ain't got reason to stay any. It's about time I get the heck out of here. Yeps. Eli siis ulos. Surface Paradise. Okei. Okay. Ho, holy shit. Siitähän lähtee ihan useampi. Niitä lähtikin useampi ihan kerralla. Vaan vaikka tankkeja vastaan toi shreddaa niitä aika kovin.
Ai jaha! Me räjäytettiin itsemme! Okei, tässä on siis... Pitää mielessä tällainen. Että tää siis pistää paskaksi minut myös. Lataa. Ei ehkä ihan ideaali ase näitä hemmoja vastaan, no mutta... Ois varmaan ollut se... Se mikä lie... Se hirveellä tulinopeudella ampuva lyhyen kantama ase on tähän hyvä. Koska nää muuten pistää mut paskaksi ihan... Jos mä ammut tota sillä singolla, mä räjähän ihan etiä ekaan. Aha, näitä on näitä feerejäkin. Sehän on kiva tietää näin 3 aamuyöstä. Noin. Mitäs mä teitä ammun singolle? Ohi! Se lähti, okei. Okay. Se toimii. Mikä helvetti sä oot? Mitäs mä sua ammun singolla? Mitä sä siitä tykkäät? Aa, sä et tykkää mitään. Mistä helvetti? Kere, kun ne ajaa päälle, roadkillaavat. Pitäis ampussa hyvää. Ja sitten vähän helaakin jostain, juu, se onkin se, mitä mä ensimmäisenä teen, haen täältä vähän se. Sä et aja mun päälle, kiitos. Ja kaikki kaverit on kuollut, jes. Pitäis vähän välimatkaa näin. Aha. Sä sitten et halua. Joo. Mä tarvin tehokkaampia asetia paljon. Mä gangbangää mut ku... Voisitteko kuolla? Noin! Se kuoli. Sitten helaa. Siellä on vähän sen. Mä haluun. En ammukaan sua, sä oot liian lähellä. Kuolitko? Kuolitko jo? Sitten siitä helaa, kiitos. Joo, se lähti. Noin, hyvä. Kyllä neki sitten kuolee sitten pitemmän päälle. Sitten mä voin keskittyä näihin. Ei. Lisää vihollisia. Sanokin, että sieltä tulee niitä roadkillaavia kusipäitä.